Tervehdys. Me ollaan Annukka ja Tommi Suonpää, Harjavallan helluntaiseurakunnan pastoripariskunta. Ei vaan. Tänään meidän aiheenamme on, olet ihme taivaallisen savenvalajan kädessä. Olet suuri ihme taivaallisen savenvalajan kädessä. Osa kielen tutkijoista on sitä mieltä, että sana ihminen tulee sanasta ihme. Kirkkoisä Augustinus kuvaa tätä ihmettä seuraavasti. Ihmiset kulkevat ihailemassa korkeita vuoria, meren mahtavia aaltoja, vuolaita virtoja, avaria ulapoita. He tutkivat tähtien ratoja, mutta jättävät itsensä tutkimatta ja ihmettelemättä. Haluan nyt lukea psalmista 139, jakeesta 13, jakeeseen 16. Sinä loit minun sisintäni myöten. Sinä kudoit minut kokoon äitini kohdussa. Minä kiitän sinua siitä, että minut on tehty ylen ihmeellisesti. Ihmeelliset ovat sinun tekosi, sieluni tietää sen sangen hyvin. Minun luuni eivät olleet sinulta kätkössä, kun minut salassa valmistettiin. Kun minut kudottiin taidokkaasti maan syvyyksissä. Sinun silmäsi näkivät minut jo idullani. Kaikki päivät oli luotu ja kirjoitettu sinun kirjaasi ennen kuin ainoakaan niistä oli tullut. Tällä videolla pohdimme seuraavaa neljää teemaa. Miksi Jumala valitsi juuri saven? Mitä tapahtuu, kun astia on rikki? Jeesus koki rusentumisen ihmeen. Sinun elämäsi on suuri ihme. Ensimmäiseksi pohdimme, miksi Jumala valitsi juuri saven. Kun Jumala halusi tehdä maailman ihmeellisimmän taideteoksen, hänelle kelpasi maan tovu. Kun Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen, se merkitsi käytännössä sitä, että hän kykeni näkemään tuossa maan tomussa oman kuvansa jo ennen kuin hän koski siihen. Jumala on siitä ihmeellinen, että hän näkee elämän lupauksia sielläkin, missä ihminen näkee vain kuolleen ja kuivan maaperän. Siksi Jumala valitsee sen, mikä ei mitään ole, tehdäkseen mitättömäksi sen, joka jotakin on. Siellä erämaassa, missä sinä nyt elät, syntyy elämäsi tärkeimmät aarteet. Jaksa vielä hetki, pian elämääsi tulee uusi vaihe. Paavalin ensimmäisessä kirjassa korintolaisille, ensimmäisessä luvussa jakeessa 28 on kirjoitettu, mikä maailmassa on syntyperältään alhaista ja halveksittua, mikä ei ole mitään, sen Jumala valitsi tehdäkseen mitättömäksi sen, mikä on jotain. Jumalan kunnia näkyy siinä, että hän synnyttää elämän maaperään, jossa inhimillisten laskelmien mukaan ei ole tietoakaan elämän lupauksista. Koen sanoa sinulle, joka mietit, että sinulla ja sinun elämälläsi ei ole mitään arvoa. Jumalallamme on juuri sinun elämäsi varten erityissuunnitelma. Löydä oma paikkasi suuren Jumalamme suunnitelmissa. Jumalallemme on kaikki mahdollista.
Raamatusta löytyy paljon Jeesuksen kertomia vertauksia. Raamatussa savenvalaja kuvaa Jumalaa ja savi meitä ihmisiä. Jesajan kirjan luvussa 64 jakeessa 7 sanotaan: "Mutta olethan sinä, Herra, meidän isämme. Me olemme savi ja sinä olet meidän valajamme. Kaikki olemme sinun kättesi tekoa." Toiseksi pohdimme, mitä tapahtuu, kun astia on rikki. Taivaallisen savenvalajan huoneen lohduttavin sanoma on siinä, että savi ei koskaan tule käyttökelvottomaksi. Sinunkaan elämäsi ei ole mennyt käyttökelvottomaksi, vaikka tiedostat tehneesi monia vääriä valintoja. Löydä Jumalan armo ja sen takana oleva todellinen elämä. Savi voi kyllä mennä pilalle, niin kuin savi voi mennä savenvalajan käsissä. Mutta savenvalaja vaivaa uudelleen pilalle menneen saven, panee sen uuteen seokseen. Psalmissa 31 jakeessa 13 David kuvailee tuntojaan seuraavin sanoin: "Minä olen särkynyt asti." Suurimman osan meistä on helppo samaistua Daavidin sanoihin. Kun savesta tehdään astia, saven täytyy käydä läpi monia vaiheita saven valajan käsissä. Savi pestään ja vaivataan, pannaan syrjään, työstetään käsiin, kuivataan, esilämmitetään, poltetaan, vieläpä rikotaan jalompaa käyttöä varten. Aivan samoin kuin saven, on saven tie, on myös ihmisen tie. Savenvalajan työpaja on verrattavissa Jumalan kouluun, jossa ihminen voi oppia ja tulla käyttökelpoiseksi astiaksi. Ja luen nyt Jeremian kirjasta sieltä luvusta 18. jakeesta 1 jakeeseen 6. Herralta tuli Jeremialle tämä sana: "Nouse ja mene alas savenvalajan huoneeseen, sillä siellä minä annan sinun kuulla sanani." Minä menin alas savenvalajan huoneeseen, jossa tämä teki työtä pyöränsä ääressä. Jos astia, jota savenvalaja teki, meni pilalle hänen käsissään, niin savenvalaja teki siitä toisen astian, sellaisen, kun hän näki parhaaksi tehdä. Silloin minulle tuli tämä Herran sana: "Enkö minä voi tehdä teille, te Israelin huone, niin kuin tuo savenvalaja tekee, sanoo Herra. Katso, te olette minun kädessäni niin kuin savi savenvalajan kädessä, te Israelin huone." Profeetta Jeremia näki, miten astia muodostui juuri sellaiseksi kuin savenvalaja tahtoi. Pilallekin mennyt astia saa mestarin käsittelyssä uuden muodon. Jumalan sormenjäljet näkyvät ihmisessä. Ehjä astia näyttää meistä kauniilta. Osaamme aavistaa sen käyttötarkoituksen ja näemme siinä tekijän kädentaidon. Tällaisia me ihmiset olemme Jumalan kädestä lähteneinä. Syntin lankeemuksen myötä laskeutui maailmamme ylle varjo, synti, joka rikkoi elämän yhteyden Jumalan ja ihmisen välillä. Jumalan kuva ihmisessä turmeltui ja ihminen mieltyi pahaan. Haluan sanoa sinulle, joka olet masentunut lankeemustesi keskellä: laita luottamuksesi vain Herramme Jeesukseen ja häneltä tulevaan apuun.
omilla eväillä tappiokierre vain jatkuu. Roomalaiskirjeessä sen luvussa 3 jakeessa 12 on kirjoitettu, kaikki ovat poikenneet pois. Kaikki tyynni kelvottomaksi käyneet. Ei ole ketään, joka tekee hyvää. Ei ainoatakaan. Onneksi kaikki ei loppunut tähän. Taivaallisella savevalajalla oli omat käsityksensä asioiden korjaamiseksi. Hänellä oli korjaussuunnitelma, pelastussuunnitelma, jonka hän toteutti pojassaan Jeesuksessa. Luetaan se seuraavaksi. Se löytyy Kolossalaiskirjeen ensimmäisestä luvusta, jakeista 12-15. Iloiten te silloin kiitätte Isää, joka on tehnyt teidät kelvollisiksi saamaan osuuden siitä perinnöstä, joka pyhillä on valkeudessa. Jumala on pelastanut meidät pimeyden vallasta ja siirtänyt meidät rakkaan poikansa valtakuntaan, hänen, jossa meillä on lunastus, syntien anteeksi saaminen. Hän on näkymättömän Jumalan kuva, koko luomakunnan esikoinen. Paavali kirjoitti tässä Jeesuksen Kristuksen kaiken kattavasta työstä. Aikaisemmin Raamatussa on kirjoitettu jo, miten päästä osalliseksi tästä pelastussuunnitelmasta. Johanneksen evankeliumissa sen ensimmäisessä luvussa jakeessa 12 on kirjoitettu, mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi oikeuden tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimeensä. Miten voit käytännössä tulla uskoon, antaa elämäsi Jeesukselle, varmistaa, että kuoleman jälkeen pääset taivaaseen. Ensiksikin tunnusta olevasi syntinen ja tarvitsevasi syntien sovittajaa, eli Jeesusta. Ja toiseksi pyytämällä syntejäsi anteeksi ja että Jeesus saisi tulla elämäsi Herraksi. Tämä on kaiken kauppa. Tässä ei ole mitään puoli teitä. Vuosikymmenten kokemuksella Tommin kanssa suosittelemme. On tärkeää etsiä seurakunta, jossa voi kasvaa hengellisesti ja lukea tai kuunnella Raamattua, josta elämän ohjeet löytyy, ja rukoilla. Tämä tie ei ole ongelmista vapaata, mutta Jumala lahjoittaa sisäisen rauhan ja varmuuden, miksi elää. Kolmanneksi pohdimme sitä, miten Jeesus koki rusentumisen ihmeen. Hebrealaiskirjeen toisessa luvussa jakeessa 18 sanotaan, koska hän, eli Jeesus, on itse kärsinyt ja ollut kiusattu, hän kykenee kiusattuja auttamaan. Getsemaanessa Jeesuksen sydän rusennettiin. Hänen tuskansa pusertui verihikeen. Jeesuksen oman astian piti särkyä, mutta tämän astian särkyminen loi ympärilleen siruja, joihin on kätketty Jumalan valtakunnan sisin siunaus. Sydämemme avartuu ja Jeesuksen rakkaus, joka tyhjensi itsensä ja otti orjan muodon, kirkastuu meille. Tämä rakkaus ei käytä pakkokeinoja, vaan kärsii itse sen, mikä olisi kuulunut meidän kannettavaksemme. Kun sanon sinulle, joka vihaat Jumalaasi, luojaasi, onko vihasi osoite oikea? Pysähdy miettimään tätä asiaa. Kun itse katsoin syvää säröä silmää istuessani minulle hyvin rakkaan ihmisen rinnalla, tiedostain jo ammattinikin tähden,
että nyt ei auta inhimillinen apu, ei psykiatri, ei traumaterapeutti. Vain Jeesus voi auttaa. Jotain murtui sisälläni. Äärettömän kipuni keskellä ja keskeltä muistin, että Jumalalle ei mikään ole mahdotonta. Ja tänään hyvin vaikeita asioita läpikäyneenä voin sanoa sinulle kärsimyksesi keskelle, aina on toivoa. Ota kaikki hyvä apu vastaan, mitä ammatti-ihmiset antavat, ja usko siihen, että Raamatun lupaukset kuuluvat sinullekin. Tarraudu lupaukseen, joka löytyy Raamatusta Filippiläiskirjeen 4. luvusta, jakeesta 13. Kaikki minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Neljänneksi pohdimme, että sinun elämäsi on suuri ihme. Luodessaan ihmisen, luodessaan sinut, Jumala loi niin sanotusti toiseuden, oman ainutlaatuisen persoonan, jota rakastaa ja jonka kautta tulla rakastetuksi. Olitpa sitten kauan odotettu lapsi tai ihmisten mielestä vahingossa alkusi saanut. Olet ainutlaatuinen. Kasvattipa sinut sitten äiti, isä, mummo tai lastenkoti. Arvosi on mittaamaton. Jumala on laskenut jokaisen hiuksesikin ja piirtänyt sinut kätensä ihoon. Jesajan kirjan 49. luku jae 16. Katso, kämmeniini olen sinut piirtänyt. Sinun muurisi ovat aina minun edessäni. Näin taivaan isä sanoo. Ja Luukkaan evankeliumin 12. luku jae 7. Jopa kaikki teidän päänne hiuksetkin on laskettu. Älkää siis pelätkö, te olette arvokkaampia kuin paljot varpuset. Rakkautena vaikuttava usko on sitä, että rakastettu alkaa rakastaa. Jumalalla ei ole huono itsetunto, niin ettei hän kestäisi nähdä meidän edistyvän, löytävän itsemme, parantuvan sisäisesti ja hyödyntävän kaikki kasvumahdollisuutemme. Tällä videolla olemme halunneet nostaa esille, että Jumala valitsi juuri saven, eli sinut, ja meidät näyttääkseen kunniansa rikkimeneen astian välityksellä, jonka hän korjaa. Jeesus ymmärtää ja on vierellämme vaikeuksissa, koska hän on itsekin ollut kiusattu. Pidä kirkkaana edessäsi, että sinun elämäsi on ihme. Lopetamme tämän puheen Paavalin toisesta kirjasta korintolaisille, sen luvusta 4 jakeesta, jakeeseen 7, sen sanoihin. Tämä aarre on meillä saviastioissa, jotta tuo suunnattoman suuri voima olisi Jumalan eikä näyttäisi tulevan meistä. Rukoillaan vielä yhdessä. Kiitos, Herra Jeesus, siitä, että sinä olet ylen ihmeellisesti luonut meidät ja ylen ihmeelliseksi. Anna meidän, Jeesus, saada oppia sun sanastasi, löytää siitä totuudesta, armosta ja rakkaudesta, mitä täynnä sinä olet. Rukoilen, että ystäväni, joka tätä nyt tässä kanssamme katsoo ja kanssamme rukoilee, saa rohkaistua näistä Jumala sun omista sanoista. Siitä lupauksesta, että jopa kättesi ihoon olet piirtänyt meidät. Kiitos, Jeesus, että siunaat ystävääni hänen elämänsä iloissa ja suruissa, kaikissa tilanteissa. Vahvista ja rohkaise tämän päivän matkalla. Ja kiitos, Jeesus, että jäät siunaamaan hänen koko elämänsä. Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä tätä pyydämme. Aamen. Ole siunattu. Hei. Hei vaan.